lähti rohkeasti pelaamaan ja se kantoi niin tulosta ja siinä vielä se yllätti sen maalisen alkuun, että se sytytti meitä vielä lisää. Sitten toi Raski on pelannut todella hyvin, pelasi tänäänkin ja oli hienoa, että saatiin vähän uhtettua häntäkin ja pelattiin nollapeli Tuukalle. 3 pistettä, mä en tiedä kuinka isoja pisteitä, molemmissa Aviisissa Medes on puhuttu tärkeä 3 pisteen peli, mutta 3 pistettä tuli ja katsotaan mitä ne vaikuttaa sitten, kun muutama kierros on vielä pelattu. Ihan mukava, kypsä esitys. Oi, ja mitä onnittelut Ilvekselle. Ilves oli tänään niin kuin Sakki sanoi tuossa, niin valmiimpi pelaamaan ekaserrasta tätä peliä ja 2 seuraavasta erästä ei paljon mitään puhua. Enemmän tai vähemmän sitten tietysti yritettiin, mutta kulutettiin aikaa kellosta pois molemmin puolin. Murheellinen viikko meille, että tästä luojan kiitos, tämä viikko ei kestä kuin 7 päivää. Maanantai tulee onneksi aika nopeasti meille. Vastus oli tänään, ja nyt oliko ihan noin paljon parempi, mutta selkeästi parempi ansaitsi voit. Ei siinä kumman